No niin, morjesta vaan. Joo, eli kisaviikkoa mennään ja tiistai on nyt ja kilpailunumerot saatiin nyt sitten sinne Tammisaara-kilpailua varten ja me lähdetään kilpailunumerolla 10. Aika mukava lähtönumero meillä ja on kyllä hyvät fiilikset taas lähteä kilpailuun, että on niinku taas semmonen mukava oikein, vähän jo oottanutkin taas kisoja, tässä on vähän tauko ollutkin ja muuta, niin kympillä mennään ja pidetään matikassa taas hauskaa ja sitä rataa. Joo, minä tässä on tää mun etukiinike nyt vähän niinku niin siihen on nyt vähän taivutettu noita korvallisia vähän alkua siihen. Toivottavasti on sopivasti niin sanotusti nyt siinä sitä taivutusta. Ideana olisi nyt sitten, kun se on tälleen aihio, niin jyrsimellä ja sorvilla nyt sitten tehdä loput ja tosiaan tää oli 15 millistä tää mun levy, mistä mä rupesin tekemään, että aika jäykkää oli taivutella, että, mutta mä otin sillä sen verran paksumpaa aihiota, että on sitten vähän varaa koneistaa sitä sitten, että saa koneistuksella sitten sen viimeisen päälle, mitä halutaan. Mutta joo, nyt on niinku taivuteltu ja mulla on varmaan vähän niinku semmonen nyt suunnitelma tämän kanssa sitten, että mä voisin tämän nyt laittaa tuohon ensin tuohon minun jyrsimeen ja mä saisin jyrsittyä tasaiset pinnat tänne toiselle puolelle levyä. Ja sitten mä voisin sen vaikka kääntää ympäri jyrsimessä ja sitten mä saisin jyrsittyä tasaiset pinnat toiselle puolelle. Mutta sitten tämän ison reijän tekeminen voisi olla vähän hankalampi. En tiedä, katsotaan nyt. Mä vähän ajattelin, että jos mä tämän toisen puolen saisin jyrsittyä ensin tasaiseksi. Ja sitten mä kiinnittäisin sorviin jonkun tällaisen pätkän. Vähän ehkä paksumpi halka sieltä ja vetäisi siis tämän sitten siitä tasaisesta pinnasta tähän akselin kiinni. Ja sitten pääsisi sorvissa ajamaan toisen pinnan siitä. Ja ehkä siinä yhteydessä pääsisin tekemään tämän isonkin reijän sitten. Ja sitten nuo pultin reijät onkin sitten enää helppo homma. Niin tää kuitenkin tavallaan tästä reijästä keskittyy ja sitten kun tää on vielä, tässä on niinku kahta eri halkasijaa tässä isossa reijässäkin, niin vähän niinku sellain mietin, että jos sen saisi tehtyä sitten sorvissa tavallaan tollaseksi. Tietysti mä varmaan jyrsimelläkin saisi tehtyä, mulla on semmonen työkalu siihenkin, mutta ehkä se kuitenkin on sorvissa sitten helpompi. Joo. Sellainen suunnitelma mulla on ja tää alkuperäinen kiinike, niin tää on noin 10 milliä vahvaa materiaalia, että mulla on tossa nyt koneistusvaraa jonkun verran ja mä ajattelin, että mä pikkasen ehkä paksummaksi koitan jättää vielä, kun mikä toi alkuperäinen on, että se olisi vähän jämäkempi suuri vielä sitten, niin. Elikkä sellainen, mä voin koittaa kuvata teille sitten vaikka tätä koneistushommia taas, että saadaanko mitään aikaiseksi. Ja sit mulla on vähän tässä menossa jarrupäivityshommaa, niin tonne taaksekin. Elikkä meillähän takana on kaksimäntäiset satulat. Ja ne satulat on sellaiset, missä on nämä männät, on sellaiset, missä on tommonen lovi. Lovi. Ja se ei painata sitten tietenkään sitä jarrupalaa ihan tasaisesti.
Se on siviiliautossa varmaan ihan tosi hyväkin. Se on varmaan suunniteltu, että se kulus vähän tasaisemmin se jarrupala. Tämä mäntä pitää asentaa sinne niin kuin tiettyyn asentoon sinne satulaan. Mutta minä luulen, että myös ehkä kuitenkin haluttaisiin tasainen pinta. Ja no, tuolla sorvillahan tulee äkkiä tasainen pinta tuohon mäntään, niin vähän tämmöistä jarrupäivitystä tulossa taaksekin vielä tässä samassa yhteydessä. Mulla ei niitä satuloita nyt ole tässä, mutta katsotaan niitäkin vielä jossain vaiheessa. Niin. Mulla on tässä vähän ideana niinku sellainen, että mahdollisimman pitkälti tehdä kaikki tavallaan niinku valmiiksi, että meidän ei tarvii sitten kun vaihtaa ne osat sinne autoon vaan, että mikäli ei ongelmia tule, niin se olisi sitten aika helppo tavallaan se homma. Mutta ainahan tietysti jotain probleemaa tulee sitten, kun tällaista vähän isompaa muutosta tekee, niin aina jotakin tulee, se on ihan varma. Joo, ei mitään. Tällaista tällä kertaa ja kiitoksia kaikille, ketkä osallistunut tähän sponsorointiin taas näiden jarrujen osalta, että kaikki jelppi taas auttaa meitä ja saadaan lada myöskin pysähtymään tehokkaasti. Joo. Hyvät fiilikset ja ralleja ootellessa ja palataan taas seuraavalla videolla. Morjens!